Videon tarjoaa Farlight, suomalainen kevyiden retkeilyvarusteiden verkkokauppa. Huomenta, se on 32. vaelluspäivä toukokuun 16. Ja kello on 6.25. Ja mä lähdin leiristä. Mä menin nukkumaan joskus pikkasen jälkeen 11. Mä söin vielä illallista ja kaikkea, että en lusmuillut sen suhteen. Nukuin ihan älyttömän hyvin. Siis harmi vaan, että jäi vähän lyhyeksi nuo yöunet, mutta tähän mennessä varmaan parhaimmat unet koskaan. En herännyt kertaakaan tässä välissä. Muutenkin hyvä aamu. Sain tehtyä kaikki aamujutut leirissä, eli toisin sanoen käyty kakalla. Ja vatsa on muuten toiminut nyt varmaan ainakin viimeiset 4 päivää hyvin. Kop kop. Toivottavasti tää jatkuu. Ja mitäs muuta? Niin, mä unohdin eilen sanoa, että eilen oli myös joku kuun pimennys. Se on blood moon, mutta voiko sen suomentaa suoraan joku verikuu? Mutta oli aika siistiä vaeltaa ja katsoa sitä kuuta, mitä nyt välillä pystyy nostamaan katseen pois polusta, kun yöllä vaeltaa. Mutta joo, tänään olisi taas tarkoitus tykittää, mutta joku 20 mailia. Mä en oo nyt tehnyt pääsääntöisesti 20 mailin päiviä, että ei se nyt ole mitään tykittämistä, mutta fiilis on ainakin nyt hyvä, mukava viileä sää, on lämmin päivä taas tulossa. Mä luulen, että tänään mä koitan kävellä niin pitkään kuin mä vaan pystyn ja sit pidän siestan. Että seuraava vesipiste on hiukan vajaa 13 mailin päässä. Ja mä otan siitä sitten vettä sen verran, kun mä tarviin seuraavaan paikkaan asti. Ja jatkan sitten matkaa, kunnes mä löydän jonkun kivan siestapaikan. Mutta jaa, mukavat on maisemat. Kyllä näissä kelpaa vaeltaa. Mutta semmoista. Jatketaanhan vaeltamista ja palaillaan sitten myöhemmin tässä asiaan. Siinä on teltta pystyssä. Tää on kyllä tämmönen palannut alue. Normaalisti siis näillä paikoilla ei saa telttailla. Mutta nää on tämmösiä käppyräpuita ja tossa on tuulensuoja, koska täällä tuulee ihan pirun kovaa. Ja joo, katsotaan miten mun käy. Mä koitin laittaa sen nyt suht hyvin, mutta siis tää maa on täynnä tämmöstä tuhkaa ja hiekkaa. Ja noi ei pysy tuolla
tarvii katsoa vähän miten mä virittelen ja kädet on ihan tuhkassa. Että tämmöstä. Mutta joo. Kello on 20 yli 7, niin ihan mukava aika. Vielä voi keitellä illallista ja katsotaan mihin aikaan mä huomenna lähden. Taisi tulla joku 24 mailia tälle päivälle, joten se on ihan hyvä määrä ja aikainen ilta. Harmi vaan täältä ei näe auringonlaskua. Mun piti alun perin siis jatkaa matkaa, mutta tuolla on niin tuulista, että mä tiedän, että siellä ei oo missään mitään tuulensuojaa, niin ollaan nyt täällä. Eikä täällä tosiaan nämä käppyräpuut, niin tuskin kaatuu. Joo, illalliseksi on Sarin tandoori kanaa. Elikkä siinä tulee kanaa, pikariisiä, kookosmaitoa ja parsakaalia. Ja sitten mä ajattelin jopa höystää sitä vähän pekonilla. Mä en oo vielä kokeillut näitä pekonipaloja. Mä oon nähnyt näitä, mutta katsotaan mitä mä tykkään näistä. Luultavasti on hyvää. Ja sitten joo, siellä on niin tuulista, että mä en näkyykö tästä yhtään mitään, mutta mä ajattelin nyt keitellä tän täällä teltan sisällä ja toivotaan nyt mun teltta ei palaa. Se olisi kyllä aikamoista polttaa tää teltta, koska huomenna tulee 500 mailia täyteen, niin se olisi kyllä aikamoinen tapa juhlia 500 mailia. Mutta joo, eiköhän tää mene ihan hyvin, kun varovasti tää keittelee ja vielä on valosaakin, niin semmoista, mutta illallista laitetaan ja sitten untemaille. Joo, täällä mä kokkailen tätä illallista ja tein tietysti sotkua niin kuin aina tuttu tapaan mä sotken, niin hiukan levisi kookosmaitojauhe tänne lattialle, mutta täällä on karhu ja siis täällähän se on musta karhu, mutta se juoksi pois kun yksi mies huusi sille, mutta tarvii viedä kaikki ruuat täältä 20 jalkaa vähintään tästä teltasta. Että saa nähdä, toivottavasti mulla on aamulla mun ruuat tallella. Että voi olla, että ei oo. Mutta mä muistan lukeneeni, että täällä liikkuu karhu täällä alueella. Mutta se on nyt vähän harmi sitten, että se on just nyt täällä. Että ruuat vaan sitten pois täältä. Että eihän se muuten tänne telttaa varmaan tuolle. Ei se nyt sit halua tulla syömään näitä kookosmaitojauheita täältä teltan pohjalta. Mutta kyllä mun on pakko sanoa, että kyllä mua vähän jännittää just sen takia. Siis Suomessa mua ei pelota ollenkaan, koska ne ei ole tottunut ihmisiin, mutta kun täällä ne on niinku tottunut ihmisiin, niin ne ei koskaan tiedä, että miten ne reagoi. Et Suomessa se on ihan eri juttu. Mutta joo, täällä on onneksi muutama muukin telttailemassa tällä alueella, että en ole ainakaan sitten yksin. Mutta joo, nyt mä toivotan teille hyvää yötä ja huomenna toivottavasti jatketaan, jos karhu ei ole syönyt mua yöllä. Huomenta, se on 32. vaelluspäivä ja se lähtee liikkeelle vähän tuulisissa tunnelmissa. Mutta toisaalta se tarkoittaa sitä, että tänään ei ainakaan ole kauhean kuuma, mikä on erittäin tervetullutta. Ja tänään aamulla oli itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mua vähän ärsytti. Tähän voi laittaa sen V-sana, mutta ärsytti aamulla. Mä nukuin tuuleen nähden ihan kohtalaisesti, mutta silti en niin hyvin kuin mä olisin halunnut. Ja sitten, koska se oli se metsäpaloalue, niin semmoista tosi hienoa tuhkahiekkaa ihan joka paikka täynnä. Siis mä oon niin likainen, että ei mitään rajaa. Ja sitten teltan pakkaaminen tässä tuulessa, se oli tietty ihan oma epistolansa. Mutta sit kun mä pääsin tänne polulle ja mä olin kävellyt joku 5 minuuttia, niin sit mulla oli paljon parempi fiilis. Mutta koska mä mietin, että asiat vois olla paljon huonomminkin, esim. Mulla voisi olla ripuli, mitä mulla ei enää oo. Elikkä hyvä fiilis nyt. Mä lähdin 6:30 tosta leiristä. Mulla on joku 3 mailia pikkasen päälle vesipaikalle ja sitten siitä on sitten varmaan 12 mailia seuraavalle. Ja sen jälkeen mä en tiedäkään, että mikä on homman nimi. Mutta mä toivon, että mä pääsisin sinne kauimmaiselle vesipaikalle pitää lounastaukoa tänään. Mä en kyllä nyt yhtään tiedä, mitä tästä näkyy, koska täällä on niin tuulista ja aurinko häikäisee ja olkapää on hapoilla, joten mä jatkan tätä kävelyä ja päivitän sitten vähän myöhemmin, että
miten täällä oikein menee. Semmosta vettä, jotain öljyä tossa. Te näette mut. Mutta joo, semmoista vettä nyt pitää juoda. Moikka, kello on 6:15 ja mulle taisi käydä klassiset. Siis mulla on aina niin huono tuuri tässä. Mä en tiedä miksi mä taas tein näin. Mutta monet sanoivat, että kyllä täällä on näitä telttapaikkoja, vaikka niitä ei ole merkitty karttaa. Ja mä katsoin sitä karttaa ja niitä korkeuskäyriä ja muuta. Ja tää pätkä näytti semmoiselta, että täällä voisi ihan hyvin olla telttapaikkoja. Mutta ei ole. Ei ole yhtäkään telttapaikkaa. Joten tää näyttää nyt siltä, että mä kävelen sinne Hikertowniin asti. Mutta mä kyllä veikkaan, että siinä olisi joku muutama telttapaikka just ennen. Koska yleensä ne, ketkä haluaa säästää rahaa, telttailee just ennen tai jälkeen jonkun tietyn paikan. Joten joo. Ei mulla mitään tässä, vähän ehkä olisi halunnut illallista ja nukkumaan ja muuta, mutta ei ole mitään vaivoja jaloista tai mitään semmoista, että sikäli voi ihan hyvin kävellä. Ja näenpähän taas auringonlaskua tälleen kävellessä, että mikäs tässä. Mutta jos mä sinne Hikertowniin asti kävelen, niin se on 28 mailia tälle päivälle. Mut katsotaan, mä päivitän ehkä kun mä pääsen leiriin, mut viimeistään huomenna aamulla. Siellä se aurinko on ja nyt ei näy yhtään mitään. Huomenta. Mä saavuin lopulta eilen illalla tänne Hikertowniin. Se iltas oli kyllä, sanotaanko näin ihan suoraan, että se oli kyllä varmaan niinku kamalin ilta tähän asti. Onneksi mä oon niinku ihan kunnossa eikä mitään niinku vakavaa sattunut, mutta mä löysin joku vajaa 3 mailia täältä. Mä löysin telttapaikan ja sit mä aloin pystyttää mun telttaa, niin täällä on siis eilen ja tänäänkin näyttää olevan niinku, ja edellispäivänä ihan sairaan kova tuuli. Ja siinä se pyöri se tuuli, että se ei tullut edes yhdestä suunnasta, vaan se pyöri joka paikassa ja mä olin silleen, että no katsotaan mitä tästä tulee. Mä olin melkein pystyttänyt mun telta, mulla oli viimeinen kiila laittamatta ja kunnes sit yhtäkkiä kuului ihan törkeä kalistelu sieltä puskasta ihan mun jalkojen vieressä. Mä olin, että ei oo todellista. Siellä oli joku tosi aggressiivinen kalkkarokäärme, se vaan kalisteli ja kalisteli, se kuulosti siltä, että se tulee niinku mua päiväksi. Yleensä ne niinku lähtee poispäin, mutta se oli vaan ihan järkyttävää. Sitten mä päätin siirtää mun teltan. Mutta mä en saanut sitä niinku pystytetty 45 minuuttia, mä yritin pystyttää sitä telttaa. No niin, ei vaan menes. Ei taas. Hei. Joo, no niin. Hei, pois mun ruokapussista. Täällä on koiria. No niin, hei, pois mun patjalta, ettei se mene rikki. No niin, voi vitsit. Mä en tiedä, miten nämä koirat saa täältä pois. Pois! No! Go away! Over there, no! Hei! Noniin, koirat lähti. Niin eli mä päätin siirtää sen mun teltan, mutta se oli semmonen hiekkapohja, joten se oli tosi vaikea pystyttää siinä tuulessa se teltta siihen.
Sitten lopulta varmaan 45 minuuttia myöhemmin mä sain sen teltan pystyyn. Mutta sitten kun mä pääsin sinne sisälle ja mä olin just kokkaamassa illallista, niin sit se tietysti romahti koko teltta mun päälle ja kaikki kiilat lensi ja muuta. Ja sitten mä olin, että ei saa, ei tästä tuu mitään. Ja sitten mä ajattelin, että mä nukun taivasalla, vaikka se kalkkarokäärme oli jossain 10 metrin päässä. Mä nukun taivasalla ja sitten mä siirsin mun kamat sen teltan päälle. Sitten mä käytän mun telttaa maavaatteena. Ja sitten sit mä huomasin, että ei saakeli, että siellä on semmosia isoja muurahaisia. Ja sit mä olin silleen, no ihan sama, mä en kuole niihin, vaikka ne puris mua yöllä. Et sit mä oon vaan täynnä jotain paukamia ihottumaa. Ja sit mä näin, mulle selvisi, että se on heinäsirkka, mutta se oli ihan hirveän näköinen semmonen ötökkä. Se oli niin ruma, mä olin silleen, että hyi saakeli, että mikä tää on. Mä olin, että no tääkään ei varmaan ole mikään myrkyllinen, että ihan sama. Sitten mä aloin kokkaa illallista, mutta vaikka mä olin niinku miten yritin olla tuulen suojana, niin sitten en mä tiedä, se vaan sammui se liekki koko ajan siinä keittimässä. Se oli mulla niinku viimeinen niitti. Mä olin saakeli, että mä en sais mun illallista. Sitten mä päätin pakata mun kamat. Oli jo pimeä ja oli pakko käyttää otsalamppua. Sitten mä jotenkin onnistuin hukkaamaan mun telttakiilapussin. Mä etin sitä vaikka kuinka kauan, niin mä katsoin sieltä teltan sisältä joka paikasta. Mä en löytänyt sitä, mä ihan samanlainen, että mä löysin kaikki muut kiilat, että paitsi mun yksi varakiila ja se telttakiilapussi oli kadoksissa. Mä olin ihan samaa, että mulla on riittävästi kiiloa, että mä saan tän teltan pystyyn. Mut sit kun mä olin pakkaamassa sitä telttaa, niin se loput kuitenkin oli siellä teltan sisällä, vaikka mä en nähnyt sitä siellä alun perin. No niin, loppu hyvin, kaikki hyvin. Sitten mä lähdin kävelee otsalampun valossa. Mut sit mä näin silmään polulla. Mä olisin, että ei saakeli. Siis heijasti siihen otsalampun valoon se silmä. Mä olin, että ei saakeli. Että joku puuma vielä tästä niinku puuttuisi, että mä en niinku kestä, että tää ei voi olla totta. Mutta se olikin onneksi joku lintu. Se oli vaan tosiaan yksi silmä ja se oli joku lintu, mikä makasi siinä polulla. Ja mä pääsin sitten. Se lensi sitten pois ja muuta. No, mä kävelin aika pirun reippaasti tänne. Ja sitten jossain vaiheessa siinä matkan varrella mä maastuin melkein taas niinku kalkkarokäärmeen päälle. Se oli nukkumassa puoliksi siinä polulla. Se ei niinku kalistellut eikä mitään, koska se oli vaan, mä näin vaan sen pään ja puolet siitä vartalosta ja sen hännän sit sen polun ulkopuolella. Mä olin sit, ei vitsit. Mä hyppäsin ilmaan ja mä huusin ja mä olin silleen, että ei saakeli. Ja sit mä olin vaan silleen, että että mitä ei käynyt, koska sit mä olin miettinyt, että mä olisin ihan hyvin voinut iskeä siihen mun niinku vaellussauvalla. Että mietin vähän, jos mä olisin niinku osunut siihen mun vaellussauvalla, niin se olisi salepurru mua. Mä pääsin tänne joskus 10. Ja sitten mä nukuin täällä jossain ihme terassilla tai tämmöisellä laatotuksella ja kokkasin illallista ja menin nukkumaan ja kello on nyt itse asiassa 7 ja mä pakkaan tästä nämä kamat ja soitan ja lähden käymään tuolla kaupassa ja sitten mietin uudestaan lähdekö mä iltapäivällä. Tänään on aika tuulinen päivä taas, niin voi olla, että tuolla pystyy kävelemään. Mutta voin sanoa, että eilinen ilta oli kyllä semmonen ilta, että pikkasen ketutti. Eikä edes pikkasen. Mutta tänään on uusi päivä. Toivotaan, että tää päivä on parempi ja saa nähdä miten tuo ilta menee nyt sitten. Jos täällä on taas näin tuulista, niin tarvii löytää kyllä sit joku hyvä paikka, missä voi sit nukkua taivasalla, koska tätä telttaa ei täällä tuulessa pystytetä. Ainakin jos se tuuli pyörii. Jos se tulisi yhdestä suunnasta, se olisi helppo, koska sit sä voit katsoa, mistä suunnasta se tulee, mutta jos se pyörii, niin ei ole niinku mitään tehtävissä. Et semmonen tarina. Siinä oli nyt se ensimmäinen pitkä monologi täällä koko videosarjalla. Mutta halusin kertoa teille, että ei täällä aina kaikki mene putkeen tää reissussa, että ei ole aina ihanaa. Mutta nyt mä oon täällä, pakkaan kamat, lähden ostaa ruokaa. Toivottavasti ne myös niin kokkaa siellä tää ruokaa, voisin syödä jotain. Ja sitten suunnataan LA Aqueductiin kävelemään putkia pitkin, pitkää suoraa tuulivoimaloihin, mikä on varmaan tosi kiva tämmöisellä tuulisella säällä. Ja semmoista. Nyt takki on tyhjä. Mä palaan sit myöhemmin, kun mä tiedän, mitä tää päivä sisältää.
så det går dåligt. Absurdia. Moikka, se on, olisiko se nyt 35. päivä vai mikä päivä on, mutta mä kävelin tänään Inside Outin kanssa koko päivän ja aikamoinen tuuli oli siellä tuulivoimalalla varsinkin, mutta nyt uudestaan siis se on mennyt pahemmaksi ja nyt oli jo varoituskin ja mulla oli teltta alun perin pystyssä, mutta sit mä ajattelin, että mä vähän madallan sitä, että se ei nappaa tuulta, niin sehän romahti sit saman tien ja mä päätin, että turvallisempaa on nukkua jälleen taivas alla. Täällä nukutaan ja ei ainakaan teltta sit repee tai mitään semmoista, koska uutta telttaa ei ihan heti saa, mutta joo, hyvä päivä. Alkuun jotenkin pikkasen tahmeen, mutta mullahan on ollut jo Actonista asti semmonen fiilis, että mä tarviin lepopäivän, niin sanotaan näin, että kyllä se tuntuu, mutta siis ihan hyvällä fiiliksellä on tää päivä mennyt ja muuta, et ei mitään semmoista. Inside Outilla oli tänään vissiin vähän rankempi päivä, tai siis silleen väsynyt, sama homma kuin mulla, että alkaa tuntua, että kropassa että tarvii lepoa ja sit se alkaa tuntua mielessäkin, mutta joo, semmoista. Katsotaan millainen yö tästä oikein tulee, mutta toivottavasti mä saan nukuttua nyt ja jos en saa, niin kaksi yötä hotellihuoneessa, joten sitten ainakin nukutaan senkin edestä. Mutta joo, mä laitan vielä tän mun leirini tässä kuntoon ja sitten menen Untenmaille. Kello on, se kello on 7:10, joten kohta on pimeetä. Mikähän toi ääni oli? Toivottavasti se ei ollut käärme. Mutta joo, semmoista. Hyvää yötä siis teille ja huomenna varmaan 9,5 mailia ja sitten kaupunkiin. Elikkä lyhyt päivä tiedossa. Mä luultavasti en jaksa kävellä sitä tuulivoimalla pätkää, että mä jätän sen sitten sunnuntaille. Mut semmoista. Hyvää yötä siis teille ja toivotaan, että mä selviin täältä hengissä tän yön. YouTubessa. Juman kautta mikä tuuli.
he's doing well for someone he can't read or write. Pistol. What are you doing? Just scare me like that. Jeez, the drivers here are terrible. Once a week I see someone run a stop sign or a red light with 60 miles an hour. It's just, I've never seen such terrible driving. All over the country. Joo, tältä näyttää hotellihuone The Hatshepissa. Siinä on mun bounce-boxi. Mä oon yksin siis tässä huoneessa. Mä tarviin nyt sen verran lepoa, että mä halusin yksin olla täällä. Mistä tässä vähän tunnelmavaloa. Nice. Ja sitten kylpyamme löytyy. Ihan mukavat puitteet. Vähän nyt on pimeätä täällä kun mä kuvaan, mutta joo. Kyllä täällä varmaan saa levättyä. Jos ei täällä, niin ei sit varmaan missään. Ja mä löysin itse asiassa Hikerboxista untuvan pesuainetta, niin mä ajattelin, että mä voisin pestä mun peiton, koska se on selkeästi on jo sen verran likainen, että se ei ole enää eristä niin hyvin, niin pesen sen. Mä en tiedä vielä, pesekö mä sen pesukoneessa vai poljenko mä sitä tuolla kylpyammeissa ja sitten vien sen vaan kuivuriin, mutta jompikumpi. Mä tilasin uudet kengät tänne, samanlaiset kuin nämä vanhat. Nää on ihan muuten hyvässä kunnossa, mutta niissä on pikkasen toi kohta hajonnut, niin sieltä tulee hiekkaa kenkää. Mutta enemmän tässä ongelma on se, että näkyyköhän täältä yhtään mitään. Niin toi muoviosa tuolla hiertää sitten kantapäähän. Ja lisäksi näissä oli kyllä tää vaimennus ja huomasi, että kun meni alamäkiä, niin se oli jo vähän kulunut. Niin mä tilasin tismalleen samanlaiset uudet, samaa kokoa. Tää koko on ollut vielä ihan hyvä mulle, niin semmoset. Ja sitten tässä on mun trikoot. Ne on muuten ihan passelit, mutta tänne on tullut reikä tohon reunaan. Se nyt ei mitään haittaa. Samoin tää vetskaritasku, niin siinä on reikä. Ja sitten vähän saumaa on jostain lähtenyt aukeamaan, että täällä on lankaa, mutta lähinnä siis sen takia, että mä halusin vaaleammat housut. En mä nyt tiedä, onko se nyt niin ongelma, että nämä on mustat, mutta tilasin samanlaiset Arc'teryxin Gamma LT-housut, mitkä mulla on Suomessa vaaleansinisena. Nämä oli käytetty, koska se uusi malli, niin niillä ei ollut vaaleat sävyjä, paitsi semmoiset peessin. Niin kävi tuuri ja niillä oli jotkut käytetyt. Näissä pitäisi olla mukaan jotain värivirhettä jossain, mutta mua ei semmoiset kiinnosta. Niin nämä on ollut tosi hyvät housut Suomessa ja täällä monet käyttää samantyyppisiä. Nämä on vaaleet, näissä on taskut ja nyt kohta mennään sierroille ja muuta, niin nämä on sitten hyttysen kestävät. Niin katsotaan kuinka kauan nämä kestää. Toivottavasti ne kestäisi loppuun asti, niin se olisi ihan jees. Ja sitten itse asiassa mihin mä sen laitoin myös uuden paidan. Se on Black Diamondin sen aurinkohupparin. Mun nykyisessä ei ole mitään vikaa, se on vaan tumma. Elikkä mä tein sen virheen, että mä mietin vähän liikaa värejä, mistä mä tykkään, että olisi pitänyt vaan ottaa tämmöset vaaleet. Mut vaaleansininen on ihan kiva väri, niin mennään tällä. Toivottavasti toimii. Tässäkin näköjään joku tasku jossain. No, kaikenlaista. Ei kyllä nyt ole mitään käsitystä, mitä nämä vaatteet tässä painaa, mutta päivitetään sitten jossain kohtaa lista. Mutta semmoiset varustepäivitykset, niin ja uudet sukat vielä, mutta niitä mä en nyt kuvaa, koska mun sukat on vielä ehjät, mutta mä ajattelin, että on ehkä kiva ostaa nyt uudet. Kun on uudet kengätkin. Mut joo, mä menen nyt suihkuun ja sitten pesen varmaan mun peittoni sen jälkeen.